Valitse rakennusala, niin pääset nopeasti kiinni aitoihin työtilanteisiin. Osa on opiskelijatyömaalla, on tekemisen meininki. Talonrakentajien lisäksi työmaalla toimii Oulun ammattikorkeakoulun sekä Oulun yliopiston opiskelijoita ja opettajia. Opiskelujen aikana eri oppilaitosten opiskelijat tutustuvat toistensa työhön ja pääsevät harjoittelemaan esimerkiksi työturvallisuusasioita, laadunhallintaa ja tietomallien käyttämistä. Yhdessä toimimalla opiskelijat saavat jo opiskeluaikana kattavan kokonaiskuvan rakentamisesta. Opintojen jatkaminen ammattiopinnoista korkeakouluihin on tehty helpoksi esimerkiksi OAMK Highway-opintojen avulla. Työelämään valmistuu entistä osaavampia ja motivoituneempia työntekijöitä ja saadaan yhä laadukkaampaa rakentamista alueelle.